Ihaa! Ja kaikkia muita epämääräisiä länkkäri-stereotypioita. Vihdoinkin. En tiedä, en välttämättä meneekö tämä nyt ihan vihdoinkin, mutta nyt on sen aika. Nyt kun on saatu vielä myöhästetty lisäaikakin Red Dead Redemption 2 julkaisulle, niin mikäs sen parempi kuin perkele päräyttää tämä ensimmäinen osa ihan niin kuin tuoreeltaan. Heilutellaan vähän niitä muistojen hämähäkin seittejä ja katsellaan, että olikohan se Red Dead Redemption oikeasti niin huikea kuin miltä se vaikutti silloin ihan ensimmäistä kertaa. Jos mä nyt ihan väärin muistan niitä, varmaan ensimmäinen striimi menee kokonaan flashbackien kattelemisessa ja varmaan kävellään ja ratsastetaan suoraa tietä pitkiä aikoja. En enää. Paskaaks siinä kuule. Laitetaan länkkärit tulille. Pistellään kuvaa näkyviin ja let's go. Let's ride hard. Vai miten se nyt menikään? Tyylikkästi ajoitettu. Oh yeah. Obviously. Siihen voi hetki vierähtää, mutta niin on tarkoitus. Ja pelaan tätä Xbox Oneilla backwards compatibility. Kyllä. Aha. Tyylikäs tommonen hieno latauspikselijono tonne ylös aina. Aha. Nyt ei tarvitse sentään tällä kertaa ihmetellä mitään, onko tää jotain emulaattoriongelmia, mutta nyt siis teoriassahan nää on emulaattoriongelmia, koska tää on vähän niinku emulaatiota. Mielenkiintoinen. Lähdepä sinne junaan, kuule Marstonin perseereekä. Punaisin kuolema Redemption. Tyylikkäästi istuu. Viedään 2 paikkaa tolleen, mäkin istun aina busseissa ja junissa, jos vaan mahdollista. Well, I for one am grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. Can't. But father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined No hei, for the Patrick. hell? It hardly seems fair. What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they lived like animals, but they're happier now. Siitä voi olla montaa mieltä. Not only do people now have motor cars, father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly, Jenny. No, apparently people can fly. Didn't you hear? Out in Kansas, a man Olisikin even got a Westworld. car to fly. I hardly think so, Jenny. Ei se oo Westworld, tää on kyllä ihan niin kuin oikeeta konstruktiota. Apparently, Mr. John Ei virtuaalilänkkäriä. governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns. Yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war.
Yes. I don't want to be judgmental. So say but I, the with stakes my cannot lady be hat. worthy of such a disgusting family. A family without class. Apparently, John's family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics. Mrs. Bush, money isn't everything. There are many things that money cannot buy. It seems that money can buy voters, though. Niinhän se menee. Ihan oikeita virtuaalilänkkäreitä verrattuna virtuaalisiin virtuaalilänkkäreihin niin kuin Westworldissa. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other. Niin joo, niinhän se taitaa mennäkin joo. Worship in peace. Kuulostaa ihan Amerikalta. It's so confusing, Father. Oh, hello there. I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Se riippuu vähän kummasta suunnasta sitä niinku hommaa katot sitä. Welcome to America. Kyllä näin on. Kontrollit. Joo, jossain vaiheessa tämäkin Israelin kirkko pitää aloittaa, niin... Fucking sick! Nailed it! Mä en ihan varma tuleeko toi pieni pätkäsi tuossa audiossa vaan muuta. Pitääkö mun koittaa säätää sitä. On melkein kuin Monster Hunter Squadi eilen. En tiedä, mä tiedän, välttämättä se Undead Nightmare ei välttämättä ole kuitenkaan ihan niin ajankohtainen, niin tässä on kuitenkin tätä pelattavaa niinku tässäkin pelkästään niin maan perkeleesti. Kiitos Apokasteen, by the way. 2 kuukautta. Vielä nuoria, vielä niinku kasvavia nelipelisikiöitä siellä. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you. They ain't my friends, but pleased to meet you, Jake. I got the horses saddled. Meikäläisen tulevaisuus selkeästi. Paikallinen houruukko tuolla. Follow Jake to the horses. Niin, sä et kato Kolmaro ees niinku sikiä. Sä et oo ees siittiä. You ain't gonna find sturdier horses than these in all of New Ulster. Saat vasta se ajatus siellä jossain. Selkärangan ja pussien välissä. How do horses work? Niitä oli jotain vaan tää. Helvettiä se... Varmaan ihmettelin mitä helvettiä toi siihen pysähtynyt, mutta siinä on se satana station. Riding close to a companion you can hold a domestic speed. Niin joo. Pystyy niinku ratsastamaan ja juttelemaan paremmin. Pitää vaan aato pohjassa. Ja se menee automaattisesti. Vai meneeks? Kyllä se yrittää mennä tietä pitkin. Vähän joutuu niinku keskittyä sentään tohon ratsastamiseen, ettei vetele töissä ihan preeriaa pitkin. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. Well, like I said, you ain't gonna find many folk around those parts these days. Those you do find are about as sociable as an ulcerated back tooth. I mean, I ain't one to judge a man by the company he keeps, but... Well, he ain't been friends for a long time. Se on mysteeri, ketä mennään tapaamaan ja minkä takia.
spending any time in Armadillo, Mr. Marston? I doubt it. I ain't planning on staying very Vai long. Phantom Pain? Well, if you're fixing for some female Voiko Shadow of the Colossusissa, Red Dead Redemptionista, Witcher 3:ssa kakata silloin kun haluu hevosella? Ei voi. Phantom Painissa voi. Piste Phantom Painille. I'm afraid. Ain't we all? Plus, ja vaikka Roach osaakin mystisesti teleporttailla mökkien ja talojen katoille, niin se ei kuitenkaan lähde ikinä niinku tommosen laskuvarjon kanssa ammuttu taivaalle. E-Horselle piste siitäkin. Joo, mä en vaan tiedä. Mä en tiedä minkälaiset tekeekö tää jotain niinku jekkuja toi Xbox One X ja Backwards Compatible tässä näin. Jos olisi halunnut oikeesti vetää ihan niinku natiivin kokemuksen, niin olisi pitänyt kaivaa toi 360 tuolta hyllyn päältä, mutta ain't nobody got time for that. Siis mun pitäis sainata jokin Xbox Liveä ja kaikkea. Eläimiä kuolee, it's life. Welcome to the circle of life. Come on. Fort Mercer. Listen, mister. This here is what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Thanks, Jake. I guess. Let's go. No kyllä se on vaan niinku harvinaisen helppo linja löytää vaan, kun koittaa vaan morrikoon ja apinoida. Hitaasti, mutta varmasti. Ja niinku siis tälleen niinku täysin valmiina. Cocksurena tohon portille. Tästä, jos on nyt ihan väärin muista, niin tästä lähtee ihan helvetinmoinen flashback-vyyhti sitten. Jos tää on niinku nykyaikaa, niin Bill, I've come for you. Se on aina hyvä idea. Bill Williamson! Come out here right now! Go away now, John. Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You must think I was an idiot. That ain't fair, Bill. Flashbackista. You were as my brother. I've come to try to save you. Jonain päivänä pitäis pelata flashbackia. Oh. Do I look like I need saving? Mut ei sitä remakea. Se remake oli tosi huono. Bill, please. They want to kill us all. Tää homma on joku Amiga-emulaattori. Sit saa semmosen niinku... You never tried to save me before. Se on se paras versio Flashbackista ainakin, mitä meikäläinen on pelannut. To save yourself. Fade to Black ei ole läheskään yhtä hyvä. Bill, I implore you think about this. Se on ihan ok, mut se ei oo hyvä. You implore me? You implore me. I implore you to not be a dumbass. Mä veikkaan, että se on hirveen vaikeeta verrattuna näihin kavereihin. Now I'm in charge. No more Dutch. And no more you. I implore 360 ilmoituksia. go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Well. Oh. Mikä oli sun plääni? En mä tätä muista. En mä muistanut, että noin menee. Ehkä se ei ollutkaan flashback, mikä siinä tulee vaan.
Joku käy keräämässä sen loot sieltä. Mä haluan kuvitella, että John vaan niinku pikkuhiljaa konttas kautta pyöri tuolta niinku portilta tohon asti. Ei sitä annutkaan ollut fastback. Siistit host. When you wanna be a lady but the pants are too cool. New friends, old problems. No vaan heittelen kato kaikkia mikä tulee niinku päästä nyt suoraan niinku koitan muistella mikä olisi juttu. Niitä on kuitenkin jonkun aikaa viimeksi pelannut Red Dead Redemptionin ihan alusta lähtien. I do. Stupid is the word we use around here. Sick burn, lady. I was doing something stupid. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. Se on vissiin aika paljon. I'm sorry, madam. Should have left me there to die. Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss Bonnie McFarlane. Well, you may be right, Miss McFarlane. I don't know. Huh. So what were you doing? Just trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake. You know Bill Williamson? Knew him. Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. Thank you, miss. See my hat? I have. Etkä sä kuvitellut, että se hattu on vaan niinku ollut sun päässä 2 yötä tossa. What will you do now? By magic. Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Kun mä oon kerran ammuttu, nyt voi niinku ottaa hanskat pois kädestä ja alkaa heilua oikein kunnolla. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. Mä oon samaa mieltä. I'll bear that in mind. Uhi. Muistas vielä mitkä tamppulat tekee mitäkin. Fisticuffs. Kunnon mora. Niin, eikä mä tiedä, onko tässä jotain outfittejakin. Ei mulla vissi niin, ei mulla taida olla nyt yhtään mitään. Jäähän mä nyt jonkinnäköistä Red Dead fashionia tuun harrasta tässä näin, mutta... Sen näkee sitten. Aha. Sneaky. Sitä laittaa niinku... Sitä sanoo jotenkin... Eikö sitä sano vaan venata, että laittaa sen pois vai? Siihen joku ihan napula. Hola. Hola. No, katsotaan. Eiköhän tästä tuu jonkinnäköistä tutorialin pätkää kuitenkin. Joo, näkö. Minkä takia mulla on kultainen pyssy? Tuntuu, että ei toi välttämättä ihan niinku siis basic meininkiä tässä näin, mutta mulla on kultainen pyssy. En tiedä miksi. Mr. Marston, back in the land of the living, I see. Figured it's about time I started paying back that $15. I sure can use an extra pair of hands round here. Let's see if we can get you back in a saddle. Mistä helvetistä toi on tullut? Ei se kuitenkaan niinku saveä ei ollut tässä näet. Mä en oo silloin aikanaan 360 kaikkea saveä ladannut liveenkään cloudiin, koska musta tuntuu, että tää oli silloin
ennen niin kuin Xbox Live Cloudia ja sun muita, niin ei ollut mitään semmoista savea, mikä se olisi ladannut sieltä. Ehkä se voi olla joku achievementti, miksi se on tullut sitten. Se kuulostaa ihan loogiselta, jos se on kaivannut katoin vaan niinku tietysti sama live-accountti, niin sieltä sit kalastanut, että hei, täällä on ennenkin pelattu. Reorder bonus tai DLC. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. Onko se tosta dynamiittia? And here's the corral. This one's for the horses. What do you think? I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Hey, now where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. Jos makaa ammuttuna jossain epämääräisellä hiekkatiellä, niin se tarkoittaa sitä, että sä oot todennäköisesti varastanut hevosia. Since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Change is only good when it makes things better. Ehkä me just tullaan toimeen tuon kultaisen aseen kanssa. Luotan itseäni sen verran. That's the barn over there. Paul built it himself when I was just a little girl. En tiedä, katsotaan. Se tuntuu, että tässä ihan niinku peruspelissäkin on sitä pelattavaa tarpeeksi kyllä. And here we are, back at the house. Let's stop for a while. Wow, super makea ympyrä vedettiin. You'll get no complaints from me, Miss McFarlane. Control it, please. Tää tallentaa hevonen, kato. Fine. Ups. Mä olin just menossa menuun kattoo, ottaa se helvetin kultaisen aseen pois päältä, mutta kutskene tuli blokkaamaan. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. Kyllähän me nyt ratsastettiin ainakin 2 minuuttia jo. On se nyt aikakin pitää tauko jo. Mr. Marston. Miss McFarlane. Remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. I want to see just who is trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. Kyllä se vissiin ainakin, mitä Kolmar laittoi tuohon äsken, niin se saa laittua pois päältä kyllä. Get moving. This is a dangerous time of night for us. Mitäs se sanoo siellä? You can enable, disable the story mode golden guns in the in-game pass menu under options, config social club. What? Täällä on config. Täällä mitään sosiaaliklubeja on. Eli se on jonkun ison pään takana tuolla. Got nothing. No, cheattejä. Eikä se cheattikään nyt kyllä on, mutta... Ei oo, ilmeisesti meillä on nyt sit on kultainen ase ja siitä ei päästä litaan ympäri. Lesottoman weapons. Täällä on mitään. Well, ehkä me just selvitään. No niin, tuo kulta, niin noin 2 niinku perusasetta on tommosia kultaisia, että tuo rakko ja revolveri on sitten kultsia.
I feel a lot happier someone's along with me. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. Mä rupesin just kelaamaan, että pitäisikö tuossa olla vettä, mutta tuskin. Eikö siinä joskus ollut vettä? Miksi me mennään näin jumalattoman hitaasti? I don't believe it. Those damn rabbits are back. Give me a hand with them, will you? Rabbitses. Get your rifle out. It's about time these little thieves met their maker. Sick. Ja ohi. Heti ensimmäinen kerta kun mä ammun tässä pelissä, niin mä en osunut vielä yhteen. No niin. Aika vähän tää sensitivity vaatii ehkä vähän säätämistä. Vaatii mennä aikamoisia liikkeitä, että toi liikkuu. Pakkosen ampua puhuja, kun niin komennetaan. How about that sensitivity? Targeting mode expert. Nyt on sentään niinku vähän jo parempi, mutta Let's get going. We've still got plenty of ground to cover. tosi mieltä olisi jossu vaan kato hei puukkohampaista on puukottaa niitä jäniksiä tietysti. If it's not the rustlers stealing our cattle, it's the rabbits stealing our crops. It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big city. Become a lady of leisure. Was that a coyote? Get those pests before they scare the livestock. No. Exterminate the coyotes. Ratsasta siihen eteen. Selkeästi haluut, että saatana kojooti pysyy hengissä. Get wrecked. Let's go. Come on, they're headed for the chicken coop. Ah! Nice shot. Wrecked. Oh, fuck, just. Hyvin koetti jukenjaivata. Toi niinku textbook esimerkki jukenjaivaamisesta. Oh! Oh! Juus. Mistä on? Nyt se mun DDM on tietysti loppu just oikeasti. Jäi. On se vähän hakusessa kyllä toi ampuminen. You know, you can actually handle a rifle. Kiitos. Something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. Ei oikeesti pitkään aikaan pelannut niinku Xboxin ohjaimella, niin sen huomaa kyllä. I sure appreciate that, Miss McFarland. Latit tuntuu oudoilta siihen, niinku on käyttänyt DualShock 4 niin helvetin pitkään. Tekosyitä. Antakaa mulle nyt jotain tekosyitä edes niinku. It's fine. This is you, Mr. Marston. Thank you for your help, Mr. Marston. Makes me kind of happy I saved your life. Joo, kyllä mä ammuin ainakin yhden jäniksen ja 2 kojoottia ainakin. Kyllä.
Tai sit se, että sä ammut jotain kaveria selkään, kun se ratsastaa just suoraan siihen eteen. Okei. Okay. Anner. On kaikki aseet selässä nukkumaan sen. Taas koitin lähteä juoksemaan ton L:n kanssa, mutta se vetää se aseen. Koitan varmaan enimmäkseen niinku just kaikkien näitä striimien aikana vaan mainlaanata näitä story-missioneita, että jos musta tuntuu siltä, että pitäisi tehdä jotain grindattavaa kautta muuta hommaa, niin mä varmaan teen suurimmasta siitä striimin ulkopuolella. Kuitenkin tarkoituksena kärttää tarina ja meininki läpi. I'm well, Miss McFarland. Thank you. How are you? Well, I'm fine. Thank you. So, how are your ribs? Fine. A little sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling. Ooh. See, it's a complicated and somewhat pathetic tale, and by telling you, not only will I be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Mm-hmm. Well, I apologize if I seem to be prying. And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. En mä nyt ihan niin tarkoittanut sitä, mutta... I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I bet you can't ride, Mr. Marston. I bet you I can. Money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. Kuka on mun hevonen teleportannut tonne noin silleen niin sopivasti paikalle just. All right, I'll show you how we ride round these parts. Nimenomaan en jättänyt sitä hevosta tähän. Let's go. Ei oo Rockstarin peliä ilman kisoja. Jonkinnäköisiä reissejä pitää aina olla. On the count of 3. 3, 2, 1, go! Yeah. I trust you're not gonna be a gentleman about this. Fuck no. No, not me at all, Miss McFarland. Let's go. What the Good God. Yeah. Ilmeisesti mässäsin sitä Aata vähän liikaa. Bonnie, please! Mä en tiennyt kontrolleja. Anna vähän löysää, hei. Come on! Don't do this to me. Not like this. Ei heti ensimmäisessä striimissä, please. Aha. Joo, jos kyllä. Sitä ei tuu kyllä päättyy hyvin. Tietysti pitää tulla semmonen niinku tulipalo-vihje, kun Mika pelaa tai Mika striimaa tai videopeliä. Ja se pitää vähintään olla se tulipalovaara heti ensimmäisen striimin aikana, jotain on huono peli. Aika vaikea pysyä tuossa tiellä.
Vielä meitä kaikista nopeampaa. Nyt herää kysymys, kuka on niinku kiertänyt tän niinku laittamassa noin tulet tänne palamaan. Joo, saa olla aikamoinen niinku tyhjä lista striimattavissa peleissä, jos mä rupeaisin jossain vaiheessa Far Cryt striimaan. Ei oo ihan meikäläisen cup of tea. Aika tosi makea kisa, he. Mä en tiedä kuinka kovaa mä voin tätä rämpää niinku toi. Vähän niinku tuo näkyy tuolla hevosen stamina tuolla. Se on tuo vasen palkki tuolla noin. Kartan vieressä. Eikä ollu. Mä en tiennyt nappuloita. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. I'm sure he could help you deal with that nice Mr. Williamson. Yeah, I might just do that, Miss McFarland. You do whatever you think's best, Mr. Marston. Niin, ja se paranee, niin sä kehityt sen hevosen hengaamisen kanssa, jos sä vaan hengaat sen hevosen kanssa. Voinko mä jotain uudestaan? Ei. Oh, Mr. Marston, how are you? Good, Miss McFarland. How are you? I'm well. Would you mind riding with me to Armadillo? I've got to get some supplies and I could do with the company. 2 kärpästä yhdellä iskulla. You can take the reins. It wouldn't do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman. Hop on up, Mr. Marston. Ei täällä ole kumpikaan. Voi oikeesti mennä täältä puolelta. Lame. Realismia videopeleissä. Is there a problem, Mr. Marston? Can we get going? You're looking much better, considering you were almost buzzard food a couple days ago. I have you to thank for that, miss. So have you needlessly risked your life since we last spoke? No, miss. I have not. Well, that's a relief. Perhaps there's hope for you yet. I wouldn't bet on it. Oh, there's always hope, Mr. Marston. You can't be a rancher in this kind of country if you don't believe that. An admirable attitude, miss. I suppose so. I can't think of any other way to stay sane, to be frank. Sitten mä rupesin kelaamaan, että minkä helvetin takia toi Pebbles kuulostaa niin tutulta, mutta joo. Mä oon pelannut Kingdom Comea muun muassa ihan helvetisti. Ja Kingdom Come Deliveranceissa se sun defaultti-hevosen nimi on Pebbles. Pebbles! Yo! Learn to horse. I'm not even going to dignify that gibberish with a response. Mikä versio Super Meat Boysta millä alustalla se riippuu tietysti siitä. I think it's kind of funny I found you dying on the side of the road and now you're driving me into town. Koska ne musiikit. Se on valitettavaa, mutta ne uuden version musiikit ei ole yhtä hyviä kuin ne alkuperäiset. Oh, please. Sadness. Now who's being funny? Listen, I know that business with Williamson is your business, but I don't know. You've been good to us, and I don't think you're a bad man. A little stupid, perhaps, but not rotten. I just worry about you gallivanting around these parts like you're some kind of deranged bounty hunter. Like Paul always says, don't go waking snakes. I appreciate your concern for us lesser mortals, Miss McFarland. I really do. PS4-versio on sit niillä uusilla musiikeilla. Plus rikkinäisellä kentällä. Mä oon edelleen aika varma, että sitä kenttää ei voi päästä siinä PS4-versiossa Super Meat Boyssa niin ees läpi. Yeah, and I'm
point during your day of hunting down outlaws do you find time to raise chickens? Only been at it 3 years or so. I guess I'm kind of new to it. You're telling me. So who's looking after Ei, this farm of vielä yours maa. right now? Uncle. Well, he's not my uncle. Jos mä nyt ihan väärin oo Celeste ymmärtänyt, niin mä oon nyt viimeisessä niinku siis mestassa. Viimeinen leveli pitäisi aloittaa. Mä oon pelannut sitä tyyliin just niinku vaan tunnin illassa, niin mä en koskaan käyttänyt siihen mitenkään hirveästi aikaa. Se on kyllä hyvä peli. Erittäin hyvä peli. Voin suositella, jos tykkää hyppypomppupeleistä. Celeste on hyvä semmoinen. Mulkaisu tulossa. Most important thing for you right now is getting yourself into Dr. Johnson's office to purchase some medicine. I'm fine. Stop being my mom. I'll pay you back. I'm sure you shall. The doc's a good fellow. He saved your life, so be polite to him. Meet me in front of the general store when you're done. NPC-länkkärit vähän jumittaa sen. Ehkä sillä tarkoituksenakin vaan niinku pelillä edestakaisin tossa tiellä. How would Armadillo get by without me? I'm selling some good tonics if you need them. Mä siis tikkaan kaikista niistä. Ainakin tähän mennessä. Siinä on hyvä, Celestessä mun mielestä hyvä semmonen niinku se on hyvä esimerkki semmoista, missä sä saat saman tien kaikki ne periaatteessa taidot ja tämmöset heti alussa. Ja sitten ne vaan käyttää niitä samoja hommia, mutta silleen niin koko ajan keksii jotain uusia pieniä niinku hommia niihin systeemeihin. Et hirveästihan siinä mitään mekaniikkoja ei oo. It was nice to be able to enjoy the view for once, and a little company never hurts now and again. You're more than welcome, miss. Least I can do. No, olen kuullut puhetta niistä B-sideista. Look around Armadillo. You can always take the stagecoach back to the ranch later. I might just do that. Travel safely, miss. Try not to get yourself shot. I won't be around to save you this time. Et sä vaan jätät mut tänne näin. Me tultiin tuolla sun hevoskärryillä. Thanks, lady. Taksi, niin joo, taksi. Ai niin, ja tässä on kaikki nää helvetin... Voi ostaa apartmentteja tai no siis ainakin vuokrata. Sorry, partner. What are you doing? Really? Hold that thought until next time. I have Crescent. Kaiken näköistä kuule, mut tuskin turhaan me nyt jäädään tänne pyörimään, katsotaan vaan. Mä en tiedä viitiinkö mä ilmoittaa vielä mitään, mutta meillä on aika tuohon Celesteen liittyen podcastivierastakin ehkä tulossa seuraavaan podcastiin, mutta... Excuse me. Hey, you got a visitor. Perus sheriffit stereotyyppi. Shut up, you. Now what you want? My name's John Marston. You wanted to speak to me. I did. Apparently so. Kuulemma. Why? I guess because we're both in the business of the law. Vaikuttaa kyllä niin erittäin ammattilaiselta sheriffiltä. No, I'm from Fort Mercer. Fort Mercer? You them, one of them Williamson boys. Calm down. Go on, shoot him, mister. Shoot him. Come, what? You getting kicked with me, boy? What's going on here? I got me one of them Williamson boys. Ihan sä luulet, dumbass. You give marshals a bad name. Jonah, put your gun down. Se on vaan joku dumbass deputy. From Blackwater. Yes, sir. Listen, that dog ain't too bright. But he seems loyal. Jonah, get out of here for a minute. Yes, sir. Niin tyhmä jätkä, ettei se ymmärrä, kun sille vittuillaan suoraan päin naamaan. And you.
Oh, I done seen enough of your hide around here, friend. I think there's some school children down the way you can go and frighten. Oh, hardy fucking har. Dickhead. What are you doing here, Mr. Marston? Apart from frightening my deputies. I'm here to capture or kill Bill Williamson. Okay. Can you help me? He's outside my jurisdiction. He's in the next county. Kas ylieskelee sisällä. Of course, Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. So you're happy to have him out there? Well, I ain't happy, but I also ain't suicidal. My job is to keep this town safe, not clean up all of these 3 counties. It's hard enough around here. You know, I hear you speak, and suddenly I'm reminded of how some of the people I respected most in my life had a problem with authority. What's wrong with you? Well, I'm sure you and Koska your mä haluun elää. enjoyed spending your time running around pursuing noble causes. My cause is to keep this town from turning into a living hell for the folks who live here. Whole world has problems, mister, and I'm here doing what I can. Why? What's happening? Right now, I got the railway, the people who pay my salary, trying to get me to turn a blind eye to them burning down settlements up there. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon needs shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. And I got a bunch of hoods over in the saloon, drunk, threatening to shoot up the whole town. That's all I got today. But it's early yet. Give me a couple more days. Kuitenkin hakkaa ovia tuolla taustalla, mutta se häiritsee. All right, tell you what. Let's go deal with them hoods in the saloon. Then we'll discuss Williamson. Mehän mennään saluunaan. Okay, boy. You're a persistent little cuss, ain't you? Damn straight, buddy. Come on then, Marston. Follow me. Tää ei saa kävellä kuitenkaan niinku pitää taata pois sen se ei synkkaa ihmisen kanssa. Led by this fella called Walt. Goddamn road agents who prey on the stages coming in and out of town. Drivers in Armadillo spend more time with their hands in the air than on the reins these days. And you're happy to let them drink in your saloon? Happy? No. But the way I figure it, better they're carousing in there than out robbing decent folk. That's an interesting approach to law enforcement. I do what I can, Mr. Marston. He ain't the government. Niistä lähtee, ei US Marshallit nimenomaan oo. Ootko unohtanut sen niinku US-homman siitä sun Marshall-sanan edestä? Let's follow him. See what kind of hole he crawls into. Mount up, Marston. Walton's our man. He spotted you. Stay on him, boy. How the fuck did... Come on, Pebbles, let's go! If Walt's as bad as you say he is, why don't we just beef him now while we got the chance? Because that ain't how the law works. Is that right, Marshal? And alive, he can still talk. Doesn't sound like he's a man to be reasoned with. He ain't. But a few days of my hospitality and he'll be telling me what I need to know. Walton's gang's been growing fast. Outlawing's easy money for easy work. Cholla Springs, Gap Tooth Ridge, these boys get around. Walton's a start, but there's plenty more where he came from. Yeah. Good job, Pebbles. Come on. Yoink. Hold up, Marston. He must be at the old Pleasance house. Probably best we take it on foot from here. Pleasance house. Whoa. Eikö se jos nimenomaan pitäisi olla niin, että niin Marshalleilla nimenomaan on sitä valtuuksia niinku enemmänkin kuin jollain perus sheriffillä on sit vaan niinku se oman kunnan verran. Fucking sick. Nailed it. Take cover.
Aina kun näkee ton anonymouksen, että tulee supaus, niin tietää, että sieltä tulee Dick Steel. 6 kuukauden Dick Steel. Masa. Kontrollit. Are not the greatest. Kyllä se mun mielestä oli ihan niinku siis Tina-tähdessä rinnassa luki kyllä Marshall mielestäni. Ai sitten nimi on vaan Marshall. Tosi hämäävä. Hienosti liuuttu sinne kiveen. Joo, varmaan osu blind firen. You're about to go meet your maker, and I doubt he's too happy with you. Who's that woman you brought with you, Marshall? Musiikki on kyllä huikea niinku. Miten? Le. Close enough. Muista melkein munilla. I don't want to be no policeman, Marshall. Nor did I, my friend. I can promise you that. Se mun mielestä vähän... Se mun mielestä ihan luki, kun lehti US Marshall. Joo, mä veikkaan kanssa, että toi kaveri olisi kyllä oikeesti jostain niinku realistinen länkkärihomma, niin tuommoisella torrakolla, kun olisi latauttanut sisäreeteen, niin se olisi vetänyt kaikki suonet poikki sieltä. Ja se vuotais jossain 3 minuutissa todennäköisesti kuoliaaksi. What's in here? Tässähän on niitä porukkaa, kellä on niitä bounteja. Niistähän saa niinku enemmän massia, jos otat ne kiinni elävänä. Ainakin niin muistelisin. Et silleen, jos jaksaa niinku 2 nanosekuntia säästää aikaa, niin... Niin, mä voisin myös quick travelöidä, että välttää kaikki tommoset niinku randomit. Random tötöydyn tuolla ympäri. Travel to destination. What? Jonkun iso pää on taas seessä. Jumalauta. Travel to Armadillo. Boom, Armadillo. Boom. Katsotaan. Joo, varmaan koitan kaikki bountit, mikä sattuu tulee vastaan sille sopivasti, niin koitan ottaa ne elämänä. Miksi me ollaan niinku takaperin? I used to be a cowboy like you, but then I took a rifle to the knee. Kukaan ei ampunut mua, vaan nimenomaan löi mua. Oi! Big bags. Mieli vaan latauttaa noita tosta suoraan. Hello? Hello? It's Armadillo 731. Sen pitää sitä omaa podcastia sen. Hello? It's a new line. Hello? Hello? Sounds fun. What's happening? I have no idea. Yeah, if it's important, they'll send someone down like they did with you. Suddenly the world is full of theys. Ainakin tää hänen keskellä on se US siinä, että... We used to consider people from Dade County to be exotic. Now guys can get here from the Midwest, and they can do it in 6 days. Things have changed. They've gotten away from me. Hello? I don't understand it no more, boy. Honest to goodness. I'm not sure I do. Marshall!
Marshall! Marshall! Oi, I just elämä. been up in the canyon, spying like you said. I think I seen me a couple of them rustlers. I think it was the Ballard twins and a couple of Mexicans. They up there right now? Well, it was a group of poor men Hyvää iltaa, rounding up Mr. Gulch's livestock, Tervetuloa. and none of them looked like any of Gulch's hands, so yes, sir, right now. Ja Patrick. Most unbecoming, Eli. It's gonna hold you back in I know Eli. Lazy eye. All right, let's go. You ride with us again, Marston? Will you help me? I will try. Pebbles. Marshall Johnson, no niin. Sieltähän se tuli. How long you been working for the government, Marston? Undisputable evidence. Well, I got a telegram from some federal clowns in Blackwater that says otherwise. Are you some kind of vigilante? Se on Marshall. You don't look like no government, boy. I guess it's complicated. I came because it was made impossible for me not to. You sure are a tight-lipped son of a bitch, mister. I guess I am. I ain't gonna dig this hole no deeper. Ain't you all proud and superior? Marstonin ja valtion Facebook-status tällä hetkellä on It's Complicated. Yeah, we folded you up like an empty person last time, if I remember correctly. Simmer down, Jonah. Listen to your boss, Jonah. There's a good boy. Otherwise, I'll put a hole in your hillbilly head and watch your tiny brain drain out. Eikä mitään sanottavaa I'll comebackiksi. be honest with you, Marston. I ain't for all this Get fucked, government Jonah. interference. Believe me, Marshall. Neither am I. I try to keep the federal boys happy. I mean, we need all the help we can get. But what does a flannel-mouthed city boy who's never forked a bale of hay in his life know about a state like New Austin? Nothing, I reckon. All this manifest destiny hogwash, taming a wild land. Yeah, nearly there. Mitäs se olisi Marshall Mathers? All right, Mitäs sit? leave the horses here and follow me. Head for the fort. Easy. Accompany Marshall Eminem. Be ready, boys. We're probably going to be outnumbered. And those bastards ain't short on firepower neither. Se on kyllä Let's totta. see how many there are. If we can take them alive, good. Mä en kyllä oikein vieläkään pysty käsittämään, miten se uusi albumi pystyy olemaan niin paska. Music to my ears, Marshall. Let's go, Marston. Nyt se ei voi käyttää enää tekosyyn sitä, että se olisi ollut niinku täysin kamoissa. Tosi joku Eminem Show ja Encore. Mitä me tehdään? Damn, those bastards were waiting for us. Ne odotti, että mä aktivoin sen. Osui semmoiseen kiveen. Ei ole ehkä hyvä idea vaihtaa tuon... Oho. Ei ole välttämättä hyvä idea vaihtaa tuon pistooliin. Kyllä mieluummin me Johnsonin kanssa. Hurry up, stay with us. Jotkut niistä on ihan ok. Jotkut niistä on vähemmän ok. Gunslingerkin. Se vähän mitä mä oon pelannut, niin ihan ok. Mapehan muistaakseni dikkas Call of Juarezesta enemmänkin. Ow. You better surrender. You hear? Just hyvä aika ruveta lata. Oh my good God. Lärää niitä kuteja. This way. Keep moving.
Eikö tässä on tää Red Dead Redemption toimii myös Yakuza-säännöillä, että niinku se on pakko olla kutskeneessa tai ainoastaan kutskeneessa niinku tulee oikeesti tappavia osumia. Jei, Wilhelm Screami. Blams. Come on, let's clear out that camp. Watch yourself. Looks like they have some backup. Nice and steady now. Don't leave yourself open. Ai niitä on lootata nää. Don't think you'll be needing this. Hirveet määrät massia ja kuteja missä on. Minun on siellä hiljaa kuule. What about Zoidberg? Sokea. Niin, siinä vähän todennäköisesti tulee menemään sitten, kun se kakkonen tulee. Mutta mä tiedän, että mä haluaisin kuvitella tietysti Rockstarista parempaa. Mut ehkä ne menee siihen samaan linjaan sitten, että en mä usko. Ja varmaan luotan siihen, että Rockstar on oppinut kaikkien muiden virheistä sen verran, että ei laita mitään helvetin random lootteja sun muita siihen Adder 2. Toivotaan parasta, pelätään pahinta. Ehkä mä vaan masennut tästä Red Dead Redemptionin uudestaan pelaamista niin paljon, että mä en ikinä pelaa sitä kakkosta. Kuulostaa loogiselta. Probably going to happen. Tietysti, niin niillä on GTA Onlineissakin. Mut se ei oikeesti koskaan ollut pakollinen. Niin. What the fuck? Tuntuu, että toi piirtoja täysin se näytä niinku tonne asti, missä mulla on. En mä ainakaan sen verran, mitä mä sitä GTA Online silloin pelasin, niin ihan niinku semi-ammatiksi, niin kyllä sitä rahaa tuli ihan niinku ovista ja ikkot noista ihan tarpeeksi normaalistikin, ei siihen tarvinnut oikeita valuuttaa ostaa. Eikä nyt ihan sama tulee ole RDR Onlineissakin. Ain't your life worth living? Tosi vaikea ampua ennakolla. Niitä saleja jäi liian kauas tosta noin, kohta tulee joku feili. Eiku vittu, no se Eli ja John. En tiedä. En oo moderneja niinku GTA Online pelannut vaan paskaakaan, mut silloin me kyllä me vaan rullattiin niitä exploitteja silloin siellä. En muista niinku mikä, se oli joku semmonen prätkäkisa, missä sai ihan törkeästi massia, jos sä voitit se. Mua periaatteessa vedettiin sitä niinku 4 pelaajan porukalla silleen niinku, että kaikki pelaa, kaikki koittaa tietysti voittaa.
miten mahdollista. Ja ykköspelaaja saa helveesti massia ja sitten kaikki muutkin saa aina jonkun verran siinä. Ja XP siitä saa ihan levottomasti liikaa niin verrattuna siihen, että se kisa kesti tyyliin joku 40 sekuntia niin maksimissaan. Muistan, kun mä jossain vaiheessa katsoin vaan House of Cardsia samaan aikaan TVltä ja samaan aikaan ajeltiin sitten skavaa siinä niinku tunteja ja ohettiin paskaa. Exploits. Ehkä sen takia mulla on vähän erilaiset muistot GTA Onlinesta. Voi olla. Rescue the ranch hands. Looks like the bollards won't be rustling again anytime soon. Ei varmaan, se on kaikki kuollut. Vaikea se on kuule. Karjaa rustlailla. Just get them cattle back safe. All right. Oh, thank you. Oh, thank you so much. Thank you. Well done, Mr. Marston. Yes, well done. Now, about Williamson. I'll do what I can. You know, as you can see, this country is infested with all manner of scum. Say that again. This is true. One other thing, Marston. Mr. Johnson, sir. It's Mr. Wes Dickens. He's missing. Who? Mr. Wes Dickens, the tonics merchant. He was due in town last week. Oh, the narcotic and bat piss salesman who cons housewives out of their money with promises of eternal youth. Yes, him, but I think you're being a little unfair. He's helped a great many of the county, and many of the townsfolk are really missing him. You hear that, Marston? Ei vielä. We just butchered a gang of thieves, and the town is up in arms about a missing snake oil merchant. I am so glad to be serving such a wise and respectable people. Come on, Eli. Tulee jotenkin vähän niinku Spede Pasanen mieleen tosta Johnstonista. Jos Pertti Pasanen olisi ollut lännen aikaan tuolla, niin se olisi varmaan ollut toi jätkä. Koko aika pitänyt hattua päässä sen takia, että kukaan ei näe se taljuu. Bollard Prince Outfit Menu Entry. Niin, mutta en varmaan vieläkään saanut sitä niinku outfittia. Vaan nyt on mahdollista rakentaa se. Niin, joo, sekin vielä. Ilman kanssa. Mikä se on se leffan nimi? Missä on se nimenomaan se koko Speedy Gonzales-läppä ja Haskalinnut saalistaa? Sitä paitsi se biisi. Haskalinnut saalistaa. Joskus kirjana katoin sitä niin paljon. Mä osaan se biisi ulkoa. Mut aika pitkälti muuten meni kyllä kaikki suuri osa niistä läpisti ihan ohi. Ika Junior ei ollut ihan messissä. No se on hyvä kuitenkin, että sä oot oppinut jo myöntämään omat virheesi. Kehitystä. Kyllä me susta vielä joskus kelpo kansalainen saadaan aikaan. Holy god. Melkein tykitin alastosta. En mä kyllä usko, että se on mahdollista tässäkään. Musta tuntuu, että hevonen olisi vaan sanonut nei. Vetänyt jarrut päälle. Tommonen. Mä koitan elää elämäni silleen, että mä en tuo logiikkaa mulla siihen niin normitoimimiseen. Kaikki on paljon helpompaa. No, kyllä mä sen nyt tiedän videopeli, mutta se olisi ollut kiva, jos olisi kertonut mulle ennen sitä ensimmäistä skabaa. Ihan kaukana se toi oikeesti on.
ratsastaa. Ensi vuonna 20 vuotta Wild Wild Westistä. No kyllä kieltämättä mä olin ala-asteella silloin kun se tuli, että... Liman Cosmo. Mä kyllä varmaan ikinä elämässäni kattonut Wild Wild Westin kuin kerran. Ehkä sekin riittää. Ehkä joskus kännissä me ruvettiin kattoo sitä jossain tai laitettiin se pyöriin jossain friendilla. Ja sitten se vaan jäi. Mikä on paras länkkärileffa? Mä en tiedä, suuri osa länkkärileffoista, mitä mä oon nähnyt silleen, niinku kaikki nää tämmöset legendaariset niinku mustavalkoiset, niin mä oon kattonut jossain niinku baarilla aikanaan VHS:ltä ja kaikkea tämmöstä, niin mä en oikein muista, mä en välttämättä tiedä niitä kaikkien nimiä, niin se on vähän vaikea mennä sanoa. Mister, you alive? Fucker, fuck, god damn it. Fucker, fuck. Excuse me? I said, no, I'm not okay. Do I look like I'm okay? You look pretty good for a corpse. Kaikki nää niinku perut. Fistful of Brawlers ja... Time to get you to a doctor or an undertaker. Whichever you need once we get to town. Shanghai Noon. Peter, open up them pearly gates. I'm coming home. Come on, mister. Come on. Trust me. Hurry, sir. I'm bleeding like a badly butchered hog. You'll be fine. Just focus. You better take the reins. I don't think I'm strong enough. Wow. Wow. Just sit up straight. Wow. Mulla ei semmoista hyvää Owen Wilson quote. Wow. Siitä tulee enemmän Keanu automaattisesti. Head for Armadillo, friend. Mikä se oli se... se ei ollut Django Unchained, no sit Django Unchained on tietysti hyvä elokuva kans. Se on se Sukiyaki Western. Oliko sekin Sukiyaki Western Django? Se on se... Eikö se ollut Miike ja Tarantino viritellyt? Oliko se pelkästään Miiken elokuva? Senkin mä katsoin joskus. Hirvees darras. Oh, Jesus Christ. En mä nyt välttämättä sano, että mikään maailmanhistorian paras länkkäri-elokuva. Mut tulipahan katsottua. I can't, I'm getting shot at, dumbass. Pitäisikö mun ampua noita niin? Koska mä sählään nappuloitten kanssa. Shut up, old man. Marston here. Vai et sä pystyt ampua sinne asti, onko se kuollut kulma? Wow! Koitti hypätä kyytiin hevosen kanssa. Extreme Western Horse MX Tricks. Dave Mirro's Extreme Horse Riding. Ow. Ei tietenkään. Ja väärät nappulat. Christ's sakes, man, you're gonna be fine. We're nearly there. We're here. Stay with me. Where the devil are we? Armadillo, son. We made it safe, you'll be happy to know. Thank you, sir. Thank you, you're kaikissa. a true man of honor. Coming from you, I doubt that means much, but I appreciate the civility. Tuli just mieleen, ootte nähnyt sitä Insane Clown Possen länkkärileffa? Siinä on vasta niinku paska. Tietysti 99.9% mihin Insane Clown Posse koskee on paskaa. Then we'll decide what you're my man for.
Et sinänsä ei pitäisi tulla kenellekään yllätyksenä. Edelleenkin joku mulla on semmonen epämääräinen perversio siitä, että mä halusin joskus käydä siellä Catherine of the Juggalos ihan vaan sieltä kattoo sitä meininkiä. Kinda sorta interested. Haluatko joku sponsoroida silleen niinku pelinpelivierailuun? Voisi olla vaikka niinku me kaikki kolme olisi mun mielestä aika hyvä silleen. Me kaikki kolme jenkkeihin. Catherine of the Juggalosiin. Siinä on vaan lisää kuule. Strangers find throughout the world on need assistance. Ei kiinnosta mikään sidequestit. Fuck your sidequests. Rebels, let's ride. Paitsi et niin, tuo Bonnie, mun pitää mennä ihan suoraan sinne ranchille asti takaisin. Tuossa varmaan sulla vähän nopeampaa teleportaa suoraan sinne, mutta... Siellähän on kaikkea niinku siis Catherine of Juggalos, kaikki mitä nuori kasvava Mika seniori tarvitsee kasvaakseen. Se olisi niinku pro wrestlingiä ja huumeita ja vaikka mitä. These are all of my favorite things. Miksei? Mennään nyt sit kattoo, että nyt sattuu olemaan, että tulee strategisesti keskellä ei mitään niinku. Niin, no enimmäkseen musta tuntuu vaan, että se niinku musiikkipuoli siellä vaan enimmäkseen aiheuttais mut hakkaamaan päätä jonnekin lähempään seinään. No se varmaan on, se on silloin tällä hyviä artistejakin. Thank you, mister. Say, what's that stick you got there? Oh, y'all ain't never seen a dowsing rod before, mister? Never seen a man summon the water up from the bare earth, Mr. Ja, meikki tietysti. No, can't say I have. It's water you're looking for. What's wrong with that lake over there? Oh, there ain't nothing wrong with Lake Don Julio. Nothing wrong with it, but we lack the fancy irrigation equipment you folks have back east. Te osaatte kaivaa siellä. Man needs a wellspring on his property to ranch here. Makes sense. Yeah. Why, you know, just last week, I was over at Old Pleasant's house. Now, I think I may have found something, but old Coot that owns the place threatened to call the law down on me, so... Rankkaa tuossa elämä. Black funny around strange men with sticks. They sure do. Damn fools. Bet you he don't even know how much water's running underneath his property. Property. You know what? You ain't that stupid, mister. And I can tell. I'll tell you what. Why don't you go get the old man to sell us his property for a small pittance? Then I can find the source of the water, build us a proper wellspring. Maybe I will. Well, all right then. Jääkää. Are you going or not? You're making me nervous. Mä olin joku 2 nanosekuntia paikalla, niin siinä on... Ah. Siellä se menee. Well. Katsotaan sitten joku seuraavan kerta, kun se nollaantuu sitten. En mä muistanut kautta ajatellut, että se automaattisesti feilaa siinä, jos mä osoitan sitä aseella. Mä haluaisin vaan nopeasti osoittaa sitä aseella, että se lopettaa. Väkivalta lopettaa vittuilu. Joo, varmasti. Tää on... You can't! Ah! I've made a huge mistake! Missä mun...
Did I? Perfect. You son of a bitch. They say they will kill me if I don't help. Please don't kill me. Here, take all the money. It's yours. Please don't kill me. Ei tullut yllätyksenä. Muistan, ei se, ihan ensimmäinen kerta kun meni tommoseen, tuli aika yllätyksenä. Kenen mielestä oli hyvä idea laittaa sama nappula luuttaamiseen ja hevosen päälle nousemiseen? Pölli sun vaunut. En mä jaksa. Pebbles! Saisi kartassa laittaa ihan waypointin sinne, että... Joo. Tink. Yes. Ei tää läheskään siisti hevonen ollakseen agro. Siinä vaiheessa ehkä jos tää tekee niinku jonkun urhoollisen tämmösen niinkun urotyön tää hevonen, niin sit mä voin ehkä hyvältä säkällä vaihtaa nimeksi agro. Tai sit jos se rupee teleporttailemaan ja juoksentelee pitkin seiniä, niin sit sen nimeksi tulee Roach. Käytän sitä niinku tämmöstä vähän samantyylistä taktiikkaa Geralt. Hevosten nimet vaihtuu sen mukaan, kuinka hyvin ne suorittaa. Kautta mitä ne tekee. No, jos se tekee kummatkin, niin sit siitä tulee makkara. Obviously. Laitetaan Pebbles kuule liimatehtaalle. Hashaa! Pitäis varmaan opiskella jossain vaiheessa pysäyttää toi hevonen. Kutsut sä mua just chicken-headed guys. What you call me? You a tough guy, mister? I hope so. We gonna have a showdown. Don't worry, I'll close your eyes before any ladies see ya. Someone needs to teach you some respect. How'd you like it? I'd want... Mä jotenkin muistan, että mä en ikinä ollut hirveän hyvä näissä dueleissa. Musta tuntuu, että mä häviin tän nyt automaattisesti. How does duels work? Kiitos tutoriaali. Draw your gun. Voinko mä muistaa vaikka jalkaa? What? Pitikö se oikeesti ajoittaa toi niinku? What? Dead! Olispa Dark Soulssakin. God fucking... Ja niin, en mä muista, että ne kaikki piti laittaa siihen, niin... Ota se uudestaan. No, ja sit ei tietenkään oo edes siellä. Mä voin vetää revanssia. Mutta mä muistan, että niin jotain tämmöstä samanlaisia kokemuksia ihan ensimmäistä kertaakin tuossa duelaamisesta, että en niinku siis what, why? How is this, why? What's the point? Ja varmaan mä veikkaan, että niinku siis ihan ensimmäinen kerta, kun mä kokeilin tätä duelaamista tässä näin, niin siis lopputulos oli identtinen. Tosi hämmentyneenä vaan tähtäili jonnekin munille sitä ja sit yhtäkkiä se ampuu sua naamaan skuolta. Welp.
kun mä nyt niin, mä ois kattonut paljon kelloa, et riittikö se yhdet nokoset. Välttämättä. Crazy talk, crazy talk. Friendly neighborhood, crazy talk. Jäädään sitten tekemään jotain puudehommia siinä välillä sitten. Follow Charlie. He's a good one to sniff out trouble. Stick next to the dog, mister. Charlie. Coming to the cave, Charlie. Tuo on kieltämättä vähän huono tutoriaali, että sun pitäisi samaan aikaan tehdä niinku... Samaan aikaan tehdä ja samaan aikaan lukea myös sitä tutoriaalia siinä. Sitten ootteko te Rockstar ikinä kuullut niinku ajan kokonaan pysäyttämisestä? Perkele. Taitaa aina tulla kuitenkin jotain actionia näillä, ei taida olla semmosia ihan täysin turhia patrolleja, missä ei tapahdu yhtään mitään. Now we play the waiting game. What? Charlie rupee vetää multitrack driftingia täällä. Oh no! Pysähty. Good job, Charlie. Ilmeisesti se kuoli. Mä tiedän, että sun voi nyt taklata sen tai tehdä jotain muuta vastaavaa, mutta... I'm sorry, lawman, but look out. Niin, on tässä niin, se Latson saa vasta jälkikäteen. Totta. Se on semmonenkin. No, nukutaan lisää, ehkä pääsee vihdoinkin tekemään sitä tehtävää sitten. Old Swindler Blues. How are you? Fine, thanks. Women and cattle. Mr. Marston, I've been hearing about your plans. Have you, Miss McFarland? Yes, from Lee Johnson. To settle here and build a life for yourself. I'm afraid those aren't my plans. See, I already Kuuluu have hyvin väärin. Well, I had one, and I'm trying to reclaim it. Or maybe what you could say is I had two, and I'm trying to end one of them so the other can survive. You do so love to talk in riddles, Mr. Marston. Do you do that, I wonder, as a substitute for having anything interesting to say? You're sick, Burn. Probably, Miss McFarland. Oh, call me Bonnie, you fool. Call me Bonnie. Miss McFarland, I'm married. I have a son. I had a daughter, but she died. Years before that, I rode in a gang. We robbed banks, trains, held people ransom. We killed people we didn't like. Bill Williamson was in that gang. Now, if I don't capture my former brother in arms, great harm will befall my family. Now, I don't suppose any of this is very interesting to you, but I hope it explains why I wasn't so eager to talk about it. No, I do understand. I had no idea.
You poor man. Even in this new country, memories don't really fade. X1-yhteensopivuus. My father was an illiterate Scot born on the boat into New York. Ei ole originelle He never saw his 360. homeland, but to hear him talk about it, you'd imagine he only ever ate haggis and wore a kilt. And he hated the English for what they had done to his great-grandparents that he'd never met. People don't forget. Nothing gets forgiven. That's true. Especially when it comes to money. And you know, even now, after all his labors, my father's debts are still terrible. I worry every day about us losing the ranch. It would kill him. My father died when I was 8 years old. His eyes were, well, let's just say he was blinded in a bar fight south of Chicago. En osaa sanoa. My mother died during Joku childhood. 400 freimiä skipannut tuossa koko striimin aikana, niin se taitaa olla Twitch, mikä Twitch on. I don't know what he was. So I was sent off to an orphanage and ran away and fell in with a gang. My word. What a difficult life you've lived. The leader of the gang taught me how to read, taught me how to see all that was good in the world. He was a great man in a way. But you killed people. Sure. And I've suffered for it. And that's the life I left, or tried to leave. Said too much, Bonnie. I'm an uneducated killer, sent here to do all I can do well. Kill a Silmät man liikkuu, ei mene läpi. in cold blood so that another man may do his part to cut crime in an area, and a rich man can be elected governor on the back of these promises. Civilization is a truly beautiful thing, Mr. Marston. Listen, can you help me? Maybe. I can try. What do you need, money? No, nothing so complicated. I need an extra hand to take out the herd to pasture. No niin. Sure. Point me in the right direction. Sieltä se tulee. Sitä moni tiedä. Näissä striimeissä tapahtuu satoja mysteerisiä asioita. Are you ready to learn how to herd some cows? Ehkä mun monitor räjähti. Ehkä mun webcami räjähti, kato. It must have been hard for you. Hope you understand now why I've been playing my cards somewhat close to my chest. I didn't know you had a wife and child. Hello. Then again, I don't think I ever asked. They're This is lucky true. to have a man like you. I ain't so sure about that, but thank you. Good to see you, Miss McFarland. Whoa! Tästä tulee jotain hauskaa. Oi! Cows! Tiedän mitä mä teen. Mä tiedän mitä mä teen, mutta jos kukaan kertoo näille lehmille mitä niitä pitää tehdä. Hei! Come on, milk horses! Let's go. Ei toi nyt niin vaikea ole, jos sais niinku kerran vedettyä semmosen niinku pysyy siinä oikealla etäisyydellä, niin silleen, että mä en vahingossa vedä koko ajan tosta viimeisestä häntäpäästä ohi, niin hyvin se menee. Tot. Mat, ei! No! Ohi! En kiinnittänyt huomioon. Ei kun se oli vaan checkpointti. Fuck! Everything is ruined! Mä katon, että mä olin jo niinku siis...
Nyt on pari lisää. Kyllä, se koko pakka levisi, kun Jokisen eväät. Kuuluisat Jokisen eväät. Levis kun Olli Jokisen kokainit. Ei. Eikö se nyt riitä? You did it. You're not bad with the herd. Ranching might be your true calling, Mr. Marston. Either Isn't that though. or you were a cow in a past life. Thank you, Miss McFarland. I'll see you later. I have work to do back at the ranch. Yeah. Niin. Kaikki meni paremmin kuin se kaksintaistelu. Ja mennään tekemään lisää ponnia tehtäviä, niin ei lähteä sykkiin. Bonnie, muistatko kun mut tapettiin tuohon sillalle? Jossain vaiheessa pitää kaivaa kyse. No voi jumalauta. Jossain vaiheessa pitää laittaa kyllä jostain YouTubesta sitä vastaavasti se Haskell nyt saalistaa sen soimaan, vaikka se tilaa näitten uploadaamisen YouTubeen, mutta must be done. Koska Haskellin nyt saalistaa on hype-biisi. Nyt mä en taaskaan tiedä yhtään sitä kellonajasta, mutta kokeillaan nyt onne. Jos ei mene, niin mä teleporttaan tuonne seuraavalle tehtävälle. Wild horses, tamed passions. Mr. Marston, how are you? Fine, thank you. How are you? I'm fine, thank you. Niin, sama Did kuin you meet my olkaa. father? Rockstari tulee saman tien rullalta niinku. Pleasure to meet you, Kaikki Mr. massit siitä, vähätkin siitä. Please. So, my daughter informs me that you're here on some secret. Itse asiassa Nenipeli-arkistolla ei tällä hetkellä ole vielä monetizationia päällä, että niinku samapa tuo. I'm grateful for the hospitality, sir. Niin on sekin on olemassa paitavia nykyään. Ei ole mitään semmoista fiksua YouTube-osoitetta vielä, koska ei, siihen tarvii 100 subscriberia ja kuukauden ajan ennen kuin voi laittaa sit niinku youtube.com kautta Nenipeli-arkisto, mutta Nenipeli-arkisto on olemassa. Sieltä löytyy tällä hetkellä Mudrunnerit kokonaisuudessansa, The End is Night kokonaisuudessaan, Max Payne 1 ja 2 kokonaisuudessaan. Vähän tolleen randomisti uploadaan niitä sinne, mutta That whole herd of cattle take sick and die. Joo. But I've never once doubted my life here. Mä oon kyllä vähän kateellinen tolle, kuinka niinku leveet noisen niinku viikset on tosta päältä. Sending out agents to covertly murder and control people, then I start to worry. I mean, yeah, all right, Williamson is a menace, and men like him are the plague. But isn't a government agent a worse menace? And all that symbolizes, I mean. You may be right, sir. Niin. Se vaatii liikaa efforttia. You're a brave man. You're always going to be welcome here. But you tell your friends out east that we don't want to live like that out here. Mä en vaan pysty kasvattamaan tommosia viiksiä. Se ei toimi niin. Mun on huomattavasti lähempänä just tätä Marstonin viiksiä. Meikäläisen haituvat. Good. Jos mä voisin, niin mulla olisi tommoset viikset. We won't insult you any further. Come on, Bonnie, we got things to do. Mr. Marston, do you want to join us? It's Daddy's favorite pastime. Apart from political discourse, that is. What is? Breaking in horses. Come on. I hear you're a pretty decent rider. For a city dweller, that is. Kaikki vittuilee. Tää on kaupunkijätkä tullut tänne. Ja kun toi Marston näyttäisi niinku siis kaupunkilaiselta. You're gonna need this, Mr. Marston. Hurraa.
can put that new lasso of yours to good use. That ranch hand said there's a pack of wild horses nearby. Sitä ei ihan niinku... No, itemi. Itemi, kyllä. Ajaa. Katsotaan kuinka monta kertaa Mika voi heittää lasson ohi hevosesta. You sure have some interesting theories on what the government's doing, sir. They ain't theories, Mr. Marston. I saw the telegram Marshall got from Blackwater. It ain't exactly a state secret who sent you. Well, is he wrong? I saw those men from the train. The government can go to hell if you ask me. Those sons of bitches would steal a coin off a dead man's eyes. Mr. Marston! He's right. Oh, behave. I don't know much about politics. Please, Paul, can we just enjoy but I the know ride? we're only as free as they say we are. Power's like a drink. The more you have, the more you want. There's few men who can handle it. There's certain things in this country a woman could do much better if you ask me. I ain't gonna argue with that, Miss McFarland. Koto rupee heittää Sale jotain soveresidisen läppää. On kyllä hauskoja videoita, kannattaa katsoa YouTubesta, jos ei mitään muuta tekemistä. There they are! Let's get after them! Come on! Let's rope one! Whoa! You gonna use that rope or not? En mä nyt noin pitkälle voi sitä käyttää. Porukalla ei yhtään niinku siis... Ne ei venaa ollenkaan. What? Onks mun pitänyt nimen... Pitänyt nimenomaan hypätä se hevosen selästä. Aha, niin kun näitä muittenkin pitää vetää. Almost got you. Keep at it, Mr. Marston! Come on, let's go! Easy. Oh, shit! Come on, man, cowboy! You ride him, cow boy! Let's see it, boy! Relax. That's it! Don't Kuvakulma, you're not helping, you're actually making it worse. Yeah, I did it. Mä voin lastata ton viiksi. Harmillista. I think that's enough activity for an old timer like me. I'll take this one back to the ranch. See you later. Come on then! Let's see if you can get another one! I sure can. Mitä sä oikein selität, että sä haluais yhtään? Halutaan. I want it. I want it. I want you. I choose you. Let's go. Jump on! I've got a feeling this one's gonna break easily! Hoppla. Relax now. Nearly there. Calm it down. Come on. Come on. Nearly got you. Whoa there. You're mine now. You got him! Easy peasy. Let's go. Nice work! I think that'll do it for today. Let's get back to the ranch. Yeah. I like your father. I'm glad. He's quite a character. You have a good life here. The life I want. For me and my family, I mean. We don't have a lot anymore. You have enough. It's
one that gets so many folks in trouble? It'll sap your spirit and make you poor, but it's straight and it's decent. There's no better night's sleep than after an honest day's work. It's no wonder you look so tired then. Some deck must be shy at Joker, Miss McFarlane. Taas tekis mieli osoittaa se kiväärillä, mutta toi peli varmaan feilaa automaattisesti, jos mä teen niin. I think you could be a fine rancher one day, if you can bear to stop killing people for a living. Sure. Well done, Mr. Marston. These are fine horses. Hey, Bonnie. Amos was saying some horses. And here's my father, Uncle Warus. Let's go, Mr. Marston. We can really do with those horses. Come on, Mr. Marston. Let's head for Armadillo. Must we? You never did tell me why you were never married. Aside from the snobbery, that is. You sure ask a lot. I'm just surprised, that's all. You must have been quite a catch. The fact that you're talking in the past says it all. No, that's not what I mean. You must have had some suitors, that's all I'm saying. Some, I suppose. Here and there. A ranch in the middle of Hennigan's Stead ain't really the place to find a husband. Amos, he's a little, well, you know, countrified. Where'd you get your airs and graces, Miss McFarlane? From a couple of cheap governesses Pa hired to save us from being savages. I'd like to talk about more than just cattle and chickens sometimes, that's all. And after my brother left, it was up to me to become the man of the ranch. He'd never admit it, but my pa's a lot frailer than he looks. You're worth two of any man I know, miss. I'll try to take that as a compliment. Sexual tension. Melkein yhtä sexual tensionia kuin Kiryllä ja Kaurolla Yakuza 2. Is that so? She's always been a woman in a man's world. You don't talk about her very much. It's kind of painful, but she's never far from my thoughts. Looks like the ranch hand's up ahead. Let's drive them up the canyon, where it narrows. We'll trap them there. Okei. Niin, jota oli tää, pitää ajaa ne sinne kanjoniin. Meillä sano kuiluun. Pitäis ajaa ne sinne kuiluun! Näin, me otetaan hevosia kiinni ja ajetaan ne kaikki kalliolta alas. Haha. Sitten jossain vaiheessa tulee vasta semmonen, että wait. Ei ne ollutkaan biisoneita. I've made a horrible mistake. Right you are, miss. Come on. Go, horses, go! No! Come on. No! Denied. No! Why are you being a dick? Vanha harvinainen kusipäähevonen. Jumalauta. Takas. Suoraan kaktusta päin. No niin. Ei sen pidempää pitänyt käydä koukkaamasta. Kato vauhilla vaan koko pakkaliikenteeseen. Nää kivet vähän vaikeuttaa. Whoa there. Come on. Whoa. Easy. Siitä hajos. Luotan siihen, että mä oikein koukkaan nää täältä, niin toi yksikin tulee messiin sieltä. Sitten, perkele jäi jumiin tohon. Älkää menkö sinne ylös. Älkää menkö sinne ylös. Hyvä.
Ja sitten ne hevoset vaan masentui automaattisesti, kun meni tohon kanioniin. Oh no. Skippasin kameen sitä kutskena. Tulit Hesa hyvään aikaan tänne näin, koska niinku tää oli just streamin viime hetkiä viettämässä tässä näin. Se on se maaginen taito tulla aina streamin lopussa just paikalla. Mä saleen ammuu sen vahingossa vielä. Mä oon chukenjaivaamaan aika tehokkaasti. What? Mitäs? Mä oon niinku mytsäisesti irtos yhtäkkiä. Muistatko siistiä, sä voisit vahingossa lastata joku kaktuksen tossa noin. Jos oikeassa elämässä toi hevonen vetäisi jonkun takaperin volttiin suoraan tuohon kaktukseen. Mä en muista missä helvetin kontekstissa mä näin sen videon, mutta se on aika tyylikäs joku nainen ratsasti hevosella veti niinku noista ihan liian tiukalle se niinku päätä taaksepäin, niin se hevonen veti oikeesti niinku siis takaperin voltin silleen suoraan selälleen. Siis tyylikäs se oli niinku, se oli tosi niinku sulava se liike, kun se veti vaan selälleen liiskas sen naisen sinne alle. Ei sille huonosti käynyt, mutta ei se varmaan hyvältäkään tunnu. Thanks for your help today, Mr. Marston. We got some fine horses. You know, why don't you keep that stallion as your own, as a thank you from all of us? Thank you, ma'am. He's a fine animal. No nyt se voi kato kehittyä tästä näin, se voi sit olla vaikka, se voi olla Roach nyt. Yeah. Roach get. Niin, liiskaantui hevosen alle, mutta ei tullut mitään pysyviä ongelmia. Kumpi on vitu Treasure Hunter, kumpi on niinku... No veikkaa vaan kun näitä on kaksi, niin no, automaattisesti pahiksi. Jolly Jumper. Kyllä. There's much treasure here. You want Mac? I retire. Here, take Mac. You earn it. I'll happily take this off your hands, my friend. Sounds racist, friend. Just a little something for my troubles. Ei jumalauta, vai voisi ainakaan tällä hetkellä vähempää kiinnostaa vetää näitä treasure-hommia. Muistan, että se oli kyllä aikamoista saatana sihtaamista. Niin Rosina, niin tuttiritarihevonen. Ei, valitettavasti tuttiritari oli vähän meikäläisen aikakauden jälkeen jo. Tiedän kyllä, mutta... Jesus Christ, come on. Please don't. Can I has guns? Täällä taas vaan olla kyllä jotain haulikoita sun muita. We got the finest non-existent dudes. Niin.
Panic Pistol. Se oli vaan enemmän skodeja. Double shotgun. Ammo. Tietysti tuo niinku bandolieri on aina jees. That'll be all. Thanks. Now stay safe. They're all behind guns. Ai niin, pitäis mun tallentaa toi hevonen, ettei se häviä. Tää laittaa jonkun aikaa menee vielä tässä, niin kun oppii nää nappulat kokonaan. Aina kun mä koitan niin pysäyttää tämän hevosen, niin mä vahingossa vaihan asetta. Ja aina kun mä koitan vaihtaa asetta, niin mä pysäytän mun hevosen. Ei oo helppoa. Sitten mä sain ton kämppuun. Toi mun pitää tsekkaa kyllä. Metal Gear. Yleisimmät hevosen nimet Suomessa on HK ja Sininen. Watch your step, partner. Mä oon halunnut vuokrata. Mä en tiedä mennä tonne ylös asti. Saan sen huoneen sieltä. I did it. Ja näin on aika, ihan kun mä olisin suunnitellut täältä niinku tasan 2 tuntia. Ainakin tasan 2 tuntia striimiaikaa just tossa noin sopivasti, että siihen on kuule hyvä lopettaa tältä seisomalta. Ihan hyvät alkufiilikset nyt ainakin, että ei tätä niinku yhtään paskaa ole pelata. Ei tuu semmoista samanlaista niinku Max Payne 1 vastaan Max Payne 3 systeemi, että taas niinku kärvistelit koko ajan tässä pelatessa, mutta ihan toi rupeet tuolta jossain vaiheessa tulee läpikin sitten, mutta katsotaan tässä vaiheessa ensimmäiset 2 tuntia harvinaisen positiivisella fiiliksellä. Tietääkseni ei ole minkäännäköistä sen suurempaa kalapaliikkia olemassa huomenna, niin jatketaan huomenna. Jatketaan huomenna vähän. Katsellaan, miten tämä Marstonin länkkäri-epos tästä sitten avautuu. Mutta se oli ensimmäinen Red Dead Redemption. Kiitos, olitte katsomassa. Katsellaan huomenna. Bye!